Tervetuloa kaikille. Mahtavaa, että olette tulleet tänne nappaamaan aamukahvia ja keskustelemaan meidän kanssa siitä, että miten mahdollistetaan kaikkien aikojen työpäivä. Ja tosiaan, jos olit tässä ihan alkuun kuulolla, niin tämä on meille tämmöinen hyvin poikkeuksellinen webinaari, jossa ollaan enemmän tämmöisellä keskustelevalla pohjalla. Ja meillä on täällä monta mielenkiintoista asiantuntijaa, jotka sitten kertovat omia näkemyksiä. Mun nimi on Maiju Salonen ja työskentelen Sulavalla modernin työn konsulttina, eli siellä työn muutoksen parissa ja muuten uusia työtapoja ihmisille tuoden. Mulla on täällä mukana keskustelemassa nyt, mulla on kaksi kollegaa Sulavalta, Ossi Ågren, joka on tällainen M365-ninja tänään sitten modernin työn hattu päässä. Ja sitten on Vesku Nopanen, joka on tämmöinen Teams- ja metaverse-kuru. Kakadun puolelta meillä on työympäristöasiantuntijat Kristiina Kaitala ja Riikka Vallenius. Moikka, moikka. Moi. Näin. Ja pikkasen ihan lyhyesti taustatietoa teille. Jos tulit webinaari, etkä koskaan kuullut Sulavasta etkä Kakaduusta, niin ihan lyhyesti tuossa, että mitä ihmettä me oikein tehdään. Ja Sulava tosiaan puuhailee täällä Microsoftin pilviteknologioiden parissa. Ja siellä sitten konsultoidaan, koulutetaan. Ja me itse asiassa hyvin laajasti tehdään erilaisia hommia, että on tätä modernin työn puolta, jonka osa-alueella tänään ollaan. Sitten on liiketoiminnan tuottavuutta ja sitten Microsoftin pilvialustoihin ja tietoturvaan liittyviä asioita. Sitten meillä on Kakadu, joka tekee hyvin erityyppistä hommaa. Eli siellä ollaan toimitilojen ja kiinteistöjen parissa ja he ovat erikoistuneet suunnittelemaan sitten tällaisia erilaisia toimitiloja hyvin kokonaisvaltaisesti ja pyrkivät tekemään sitten tällaisia ekologisia, sosiaalisia ja taloudellisesti kestäviä ratkaisuja siellä. Ja saatatte ehkä ihmetellä, että mitä ihmettä kahdella näin erilaisella yrityksellä on keskenään tekemistä, ja siitä oikeastaan tänään paljon sitten puhutaankin. Ja lähdetään nyt liikkeelle pikkasen siitä. Tarkoitus on siis tänään, että on hyvin keskusteleva tilaisuus, ja minä tässä vähän ohjailen keskustelua sitten, mutta ihan alkuun pidän tämmöisen lyhyen pohjustuksen siitä, jos joku on onnistunut ihan elämään niin, että ei ole koskaan hybridityöstä kuullut tai se tuntuu vielä hyvin kaukaiselta asialta. Ja sen jälkeen, kun olen tämän höpistynyt, niin päästän sitten meidän keskustelijat enemmän sitten ääneen. Mutta jos tosiaan hybridityö on vielä vähän hähmäinen asia tai muuten, niin internettiin kun kirjoittaa hybridityö, niin oikeastaan aika hyvä tällainen lyhyt määritelmä sieltä tuli. Jos Wikipedia vielä ei edes tunne sanaa hybridityö, eli ollaan hyvin, hyvin alussa tässä. Ja virallisesti ajatellen hybridityö on tämmöinen työskentelymalli, jossa sitten yhdistyy etätyö ja työskentely fyysisesti siellä työpaikalla. Eli sitä ajatellaan, että se on tämmöinen monipaikkainen työ, jossa sitten säännöllisesti eri paikassa voidaan sitten työskennellä. Ja me ollaan lähdetty ajattelemaan tätä vielä hieman vähemmän mustavalkoisesti ja ajatellaan myös niin, että se ei ole pelkästään sitä, että missä työskennellään ja miten hommat siellä sujuu, vaan myös sitä, että kuinka me ollaan vuorovaikutuksessa keskenämme. Ja ehdottomasti halutaan myös nostaa tässä tämä yhteisöllisyys, joka tietenkin ehkä tässä maailmantilassa vielä entisestään korostuu, että ei haluta, että ihmiset on siellä yksin ihmettelemässä omien työpisteiden luona. Mutta yleisesti ottaen, jos ajatellaan tätä, että miten paljon tämä kaikki työ ja työympäristö on muuttunut tässä sanotaan viimeisen parin vuoden aikana, niin mehän ollaan kaikki jouduttu todella paljon mukautumaan ja muuttumaan ja ollaan oltu koko ajan vähän uuden äärellä. Ihmiset on varmaan
enemmän ja vähemmän pikkasen myös kyllästyneitä jo siihen, että taas tulee muutoksia, mutta väkisinkin, kun hybridityöhön muututaan, niin täytyy uudestaan jälleen miettiä, että kuinka jatkossa työskennellään. Yksi tämmöinen ehkä jonkinlainen lopputulema siitä, että on ollut paljon muutoksia ja ihmiset ehkä vetäytynyt sinne etätyöskentelyyn, niin yksi vaikutus siinä on, että ihmiset ei ole välttämättä hirveän tyytyväisiä siihen työhön tai työtapoihin, että mitä tällä hetkellä on. Kauppalehti teki tämmöisen mielenkiintoisen tutkimuksen tuossa joulukuussa, jossa sitten kartoitettiin suomalaisten työntekijöiden fiiliksiä, ja sieltä löytyi tuommoinen huomio, että 66% suomalaisista työntekijöistä olisi valmis vaihtamaan työpaikkaa. Ja tämä on toki aika huolestuttava asia, että ei olla tyytyväisiä siihen, ja itse asiassa ihan maailmanlaajuisestikin on tehty näitä vastaavan tyyppisiä tutkimuksia, jotka ihan samaa meille kertoo. Ja tämä työn muutos ei ole kuitenkaan niin yksinkertaista, mitä ehkä ajatellaan, että no, mehän ollaan ennen oltu siellä toimistolla ja ollaan oltu nyt etänä, ja eikö tämä nyt ole jotain vähän siitä välistä, niin oikeasti se ei ole niin yksinkertaista. Puhutaan tuossa myöhemmin vielä noista hybridikokouksista, mutta se on aika hyvä ja konkreettinen esimerkki, että joka ikinen meistä on varmaan jo päässyt kautta joutunut osallistumaan sitten hybridikokoukseen, ja siellä voi jokainen miettiä, että kuinka meni. Että yleensä voisi ajatella, että vaikka me ollaan jo aika tottuneita kokoustamaan erilaisesti, niin aika paljon vaatii erilaisia askelia, että hybridikokous sellaisenaan toimii sujuvasti sitten molemmille osapuolille. Ja sitten jos ajatellaan, että mitä pitäisi tehdä, niin nyt ehdottomasti nousee aika suureen osaan se, että mikä on se yrityksen kyky nyt reagoida ja muuttua tässä tilanteessa. Ja tietenkin jos puhutaan nyt siitä, että on ehkä tämmöisiä sitoutumisongelmia ihmisillä, niin me ajatellaan niin, että ne yritykset, jotka nyt pystyy tuottamaan työntekijöilleen sen parhaimman työntekijäkokemuksen, niin he ovat tästä voittajia. Ja meidän punainen lanka onkin ajatella, että kuinka se tehdään, se täydellinen työpäiväkokemus siellä. Ja tarkoituksena on sitten luoda se kaikkien aikojen työpäivä. Otetaan tähän väliin, ennen kuin annetaan vielä meidän keskustelijoille puheenvuoroa, niin tehdään tämmöinen lyhyt kysely. Kokeillaan, että oletteko te ensinnäkin linjoilla, ja meitä kiinnostaa vähän kuulla, että toimiiko hybridityö teidän organisaatiossa? Tuohon eteen hyppää nyt tuommoinen laatikko, josta sitten voitte valita, että mikä meno teillä tällä hetkellä siellä on. Ja niille, joilla ei hyppää laatikkoa, eli käytätte jotain muuta kuin työpöytäversiota, niin chattiin ilmestyy myös se valinta, millä voi äänestää. Joo, kyllä. Eli sieltä voi käydä katselemassa. Meillä on tuommoinen reilu 100 ihmistä linjoilla ja 40 on päässyt vastailemaan, niin sieltä voi katsoa, että miten lähtee kehittymään. Aika 50-50 mennään. Eli homma toimii, on nyt tällä hetkellä ihan pikkasen edellä tuosta, ei ihan vielä. Ja tosi kiva kuulla, että näinkin monella jo homma toimii, vaikka ollaan kuitenkin vielä hyvin uuden alussa. 50-50 näytti pysähtyvän tämä. No niin. Kiitos kaikille, jotka ehti siellä vastata. Joku laittoi, että ei ilmestynyt chattiin, ei hätää. Saatiin varmasti ihan hyvä otos sieltä. Ja tosiaan tosi mielellämme myös napataan sitten sieltä chatin puolelta kysymyksiä, jos tulee jotain kysyttävää tai kommentoitavaa tässä sitä mukaan, kun aletaan keskustelemaan, niin ehdottomasti laittakaa sinne chatin puolelle sitten. Nyt mun puheenvuoro loppui tuohon työntekijäkokemukseen, ja nyt oikeastaan haluttaisiin pikkasen avata tota, että mitä se holistinen työntekijäkokemus nyt oikeastaan on. Ja
ottaisiko Riikka ja Kristiina sieltä puheenvuoron, että mikä se on ja miksi se on niin tärkeä? Kiitos, kiitos kysymyksestä. Aika hyvinkin iso ja laaja kysymys. Ja se on tosi tärkeää, että mistä näkökulmista me lähdetään sitä nyt niin kuin miettimään, että mistä se työntekijäkokemus positiivinen sellainen sit koostuu. Ja se, miksi me ylipäätään nyt Kakadu ja Silvana tehdään, jotka Sulava tehdään yhteistyötä, niin totta kai me uskotaan, että yhdessä meillä on se meidän tekeminen ihmiskeskeisempää ja luotettavampaa, ja sitä kautta myös inspiroivempaa ja ratkaisukeskeisempää. Ja se, että niin kuin näissä kuvissakin nyt näette, että mistä se työntekijäkokemus koostuu, niin oikeastaan voida ohittaa mitään näistä tasoista. Eli meillä on se fyysinen tila tietysti, ja sitten se digitaalinen työ ja sen tila, ja sitten se työkulttuuri, eli ne ihmiset ja organisaatio kaiken kaikkiaan. Ja jos siitä ja kun kannattaa siitä näkökulmasta tarkastella sitä, niin oikeastaan se tärkeä olisi ymmärtää, että mitä täytyy tapahtua ennen kuin se tämmöinen kokonaisvaltainen positiivinen työntekijäkokemus syntyy. Eli ymmärretään ne eri tasot ja niiden limittäisyys tietysti toisissaan. Ja kaikissa hankkeissa, mitä me työympäristöpuolella tehdään, niin kaikki lähtee siitä, että se johtoryhmä täytyy olla sitoutunut siihen, ja se täytyy olla aidosti sieltä lähtöistä se halu tehdä sille asialle jotain. Ja tietysti taas me asiantuntijana sitten ollaan tukena siinä muutosjohtajuudessa ja siinä varsinkin odotusten hallinnassa. Ja osallistetaan sitten sitä jengiä oikeassa suhteessa. Eli nämä on tärkeitä vaiheita siinä. Ja siten se prosessi etenee sitten eteenpäin. Me kerätään sitä dataa tietysti sitä yrityksestä ja ymmärretään, että missä kuosissa tällä hetkellä on se tilojen ja HR-strategia. Ja vahvalla projektihallinnalla tietysti luodaan kaiken sen datan perusteella, mitä me on kerätty, niin tilaskenaarioita ja budjettia, aikataulua ja itse se projektisuunnitelma. Ja sitä katsoen päästään vastaamaan, mikä hyvin usein on se kysymys, että jäädäänkö me näihin tiloihin, tarvitaanko me enemmän vai vähemmän tilaa, tai millaiset tilat me ylipäätään tarvitaan ja kuinka me houkutellaan sitä jengiä tänne. Niin kun me asetetaan ne yhteiset tavoitteet tällaisellekin hankkeelle, niin tämä on se ensimmäinen vaihe, millä aina alkaa nämä työympäristöhankkeet. Eli sitä kautta päästään siihen käsiksi siihen faktaan, että mitä me oikein tavoitellaan ja minkä kokoisia tiloja ja ymmärretään kaikki erityisesti käyttäjäprofiilit ja muuta. Ja sitä kautta se oikeastaan vasta lähtee sitten se varsinainen tilahanke tämän ensimmäisen vaiheen jälkeen. Ja sieltä syntyy sitten ne ergonomiset muunneltavat tilat ja tilaetiketit, jotta porukka osaa käyttää ylipäätään tiloja. Tilat täytyy olla myös käyttöliittymänä ymmärrettävät ja helpot. Tietysti kaikki nämä Teams-neukkarit ja muihin tullaan kohta siihen myöhemmin. Mutta sitten se pysyvyys vie tähän niin kuin loppuna. Eli se jatkuva ylläpito, missä ollaan tietysti HR:n tukena sitten vielä kun se hanke loppuu. Mutta tämmöinen kaava on semmoinen hyväksi koettu kaava. Osallistamista ja ihmiset ja ikään kuin pehmeät ja kovat arvot tasapainossa. Ja haluaisin tuohon ehkä lisätä vielä se, että nyt tavallaan just tällä hetkellä on tosi upea mahdollisuus näitä miettiä, että nyt ollaan ehkä siinä tilanteessa, että vanhat mallit ei enää toimi ja sitten taas uudet mallit, kuten Wikipediakaan ei löytänyt hybridityön määritelmää, niin uudet mallit, ne ei ole vielä vakiintunut meille käytäntöön. Eli tavallaan nyt jos koskaan on se mahdollisuus, kun tällaisia asioita kannattaa miettiä. Ja organisaatiokulttuuri on se kuitenkin se katto, mistä kaikki lähtee, ja miettii se sen kautta, että mikä tähän meidän työnkuvaan nyt niin kuin sopii, että onko meillä nämä kaikki pallurat, onko meillä hyvät fyysiset tilat tämän päivän työtarpeisiin, onko meidän digitaaliset työkalut hyvin käytössä, onko meillä niitä tarjottu, osataanko niitä käyttää, ja sitten toisaalta, että miten se sitoo näiden asioiden yhteen niin kuin sen kulttuurin kautta, mitkä meidän arvot on, miten ne näkyy siellä tekemisessä. Ja niin kuin Kristiinakin tuossa sanoi, niin ei ehkä niin kuin nyt näin 2 vuoden jälkeen, kun ihmiset on ollut aika itseohjautuvaisia, niin ei ole välttämättä kauhean kestävää, että ylhäältä päin sanellaan, että näin me halutaan nyt toimia. Ja sen takia meidänkin työssä tosi tärkeää on se, että osallistetaan, tehdään yhdessä sitä juttua. Ja tavallaan sitten kun ne tilat ja ne työnteon tavat on niin kuin suoraan sieltä
organisaatiosta kysytty ja niin lähdetään niitä toteuttaa, niin silloin lopputulos on yleensä tosi hyvä ja kestävä. Just näin. Ja sitten tuohon vielä lisään sen, että kuinka tärkeää on saada ne oikeat ihmiset sieltä yrityksen sisältä sitoutumaan siihen, että paitsi se johtoryhmä itsessään, niin meillä on tietysti sen voi pilkkoa vielä osin HR-talous, toimitusjohtaja itsessään, ICT-viestintä, se kiinteistö riippuen onko vuokratilat vai oma kiinteistö. Mutta kaikki ne osa-alueet pitää olla huomioituna ja sieltä käsin tarkastellaan. Se on hyvin semmoinen kompleksinen kokonaisuus, mutta siitä ei ole tarkoitus tehdä entistä sekavampaa, vaan nimenomaan tuoda selkeyttä siihen tilanteeseen, mikä monella nyt on käsillä, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Kyllä, kiitos. Ja itse asiassa sen verran vielä itse kerron vähän taustaa tuossa kuulijoille, että tämä kuva, mitä tästä näette, niin vaikka tavallaan voisi ajatella, että me se kehitettiin, niin tämä lähti ihan suoraan sieltä asiakkailta. Eli Kakadun asiakkaat oli huomanneet sellaisen, että he ei voi tehdä pelkästään tilaa, vaan siellä tarvii miettiä nämä kaikki muutkin asiat. Ja siinä kohtaa Kakadu veti meitä hihasta, että hetkinen, että nyt tarvitaan Sulavan apua tässä. Ja sen takia lähdettiin sitten yhdessä tähän kehittämään. Sen takia me ollaan täällä yhdessä tänään asioista puhumassa. Haluaisitko Ossi pikkasen avata meidän tapaa? Kysehän ei ole pelkästään digitaalisista työkaluista, mitä me Sulavalla nähdään. Et kaikkienhan meidän omat projektit aina tähtää tähän työntekijäkokemuksen parantamiseen. Kyllä. Mutta se, että mitä me tehdään. Joo, no siis mitä hybridityö meidän Sulava tarkoittaa, niin se on niin kuin taas sitten aika ja paikka riippumaton työtä. Eli tavallaan pitää olla tuo fyysinen tila kunnossa ja samaan aikaan tuo digitaalinen työtila kunnossa. Ja näkemys meidän hybridityöstä on se, että kaikki tieto ja viestintä on ihmisten saatavilla tasapuolisesti myös digitaalisessa muodossa. Ja se ei tietenkään tarkoita sitä, että kaikki kanssakäyminen olisi digitaaliset, koska myöskin on nyt fyysisiä face-to-face kanssakäymisiä, mutta niistä pitäisi jotenkin jäädä sellainen jälki, mikä on sitten tasapuolisesti saatavilla kaikille työntekijöille. Joko muistiinpanona tai viestintänä tai joissa tapauksessa myös videona. Ja se, että pystytään tehostaa työpäivää mahdollisimman hyvin, niin tarkoittaa sitä, että siihen tarvitaan sitä, että työntekijä ja tiimi pystyy hakeutumaan sellaisen tilaan, mistä se työ saadaan hoidettua mahdollisimman hyvin. Onko se fyysinen tila tai digitaalinen työtila. Ja sitten, tai joko ne niiden yhdistelmät, joku on fyysisesti ja joku digitaalisessa työtilassa. Ja samaan aikaan pitää myöskin työkulttuuri olla semmoista, että työntekijät tietää, missä miten ne toimii silloin, kun ne on esimerkiksi fyysisessä tilassa tai digitaalisessa työtilassa. Ja kun ihmiset toimii yhtenäisellä tavalla, niin sekin tuo sellaista niin kuin mielekkyyttä siihen työntekoon, koska jos on vaikka mitä isompi firma on, mitä enemmän siellä on vaikka työtapoja, jos se vaikka joku käyttää vaikka Teamsia silleen, että lähettää pelkkää chattiviestiä ja sitten osa tiimistä laittaa sinne kanavalle, mikä sitten taas ruokkii paljon enemmän sitä tiimiä ja organisaatiotasoa, niin sitten siis siihen pyritään tässä meidän digitaalisessa työntekijäkokemuksessa hybridityön näkökulmasta. Ja tosiaankin se, että Teams tai mikään muu digitaalinen työväline ei yksin ratkaise mitään ongelmaa, vaan niissä on sen tietty kulttuuri, miten niitä käytetään. Ja samoin ihan tässä niin kuin toimisto- ja niin kuin digityöpäivässä ja niiden yhdistelmässä. Kiitos. Hyvä. Lähdetään sitten pikkasen syvemmälle miettimään tällaisia, että miten hybridityö oikeasti nyt muuttaa sitä meidän tapaa työskennellä. Otetaan tähän väliin taas kysely, Emma sieltä julkaisee kohta. Hyppää taas joko siihen eteen tai toivottavasti löytyy sieltä chatista. Tämä on vähän erinäköinen kysely, koska tähän saa antaa tämmöisen avoimen tekstivastauksen, eli lyhyesti voit laittaa jonkun sanan tai muuten. Eli missä tilanteissa toimistolle tullaan? Voit ajatella vaikka ihan omalta näkökulmalta, että mikä saa sinut liikkumaan sieltä kotiympäristöstä töihin?
tähän muodostuu pikkuhiljaa tämmöinen sanapilvi, pikkasen aina heilahtaa, kun joku sieltä laittaa vastauksen, mutta jahas, ne menikin pieneksi. Vesku voi kertoa Teams-kuruna, että saako tätä väännettyä isommaksi. Tulla mikki mutella, mutta ainakin tuosta... Kas vielä, joo. Väärä fokus, eli ei saa väännettyä isommaksi. Että. Joo. Mutta kyllä niitä päästään tuolta, Emma pääsee katsomaan vaikka niitä tuloksia sieltä Forms-sovelluksen kautta Office 365 takaa. Mutta sen verran, mitä mä tuolta nyt omalta screeniltäni näen, niin ideoimaan on tämmöinen suurin. No nyt hypähti vähän vaihtelun vuoksi. Joku on laittanut pakon edessä apua. Kehityspalaverit, juhlat, palaveriasiakkaan kanssa, kun yhteistyö vaatii, työkaverit ja lounasseura ihmisten takia. Ja itse asiassa aika hyvin näistä kaikista huokuu se, että silloin kun halutaan tai tarvii tehdä toisten kanssa jotain, eli ihmiset ja tämmöinen ei ainakaan hyvin yksinäinen työ tulostamaan, joku käy tulostamassa toimistolla. No eihän kellään enää kotona tulostimia ole, paitsi mulla taitaa olla kaksi. Onko enää paperia kenelläkään? Tunnustamaan, mutta tuossa pystyy myös peukuttamaan noita vastauksia, että ne nousee sitten nimenomaan isommaksi, kun peukuttaa siellä, että jos vie sinne päälle hiiren, niin ihan moni on huomannutkin sen, mutta ihan ei tarvitse jokaisen kirjoittaa niitä omia. Joo. Hyvä, mutta aika hyvin tästä nousee niin kuin tämmöiset tietyt asiat, että kyllä sillä ihmisten takia se toimisto siellä on kiva olla olemassa. Että hyvä, kiitoksia. Me jää tuonne, voitte kyllä vielä siellä, jos olet Matti myöhäinen ja haluat vielä laittaa jotain, niin kyllä täyttää. No joo, tosiaan lähdetään siihen, että miten hybridityö nyt muuttaa sitten työntekoa ja mistä tilanteista sinne toimistolle tullaan? No, tosi samoja juttuja on itsellä mielessä, mitä tuossa on, ja tavallaan tukee myös sitä, että et kyllähän niin kuin ihmisen perustarpeet on niin kuin kuulua johonkin joukkoon, eli se yhteisöllisyys, ja sehän korostuu myös tässä, että et tavataan ja ideoidaan, ja jotenkin niin kuin mikä siellä toimistolla, mikä sen etu on, kun mennään ihmisiä tapaamaan, niin on se, että semmoisia niin kuin ikään kuin vahingossa tapahtuvia kohtaamisia syntyy, ja sehän luo niin kuin ja ruokkii luovuutta ja sitten taas toisaalta sitä yhteisöllisyyden tunnetta. Että sitten sen vastakohtana ehkä, tai ei välttämättä edes vastakohtana, mutta niin kuin toisesta näkökulmasta, niin yksi perustarpeistahan on omaehtoisuus, ja sitähän me ollaan nyt aika hyvin saatu tässä noudattaa. Toisaalta pakon edessä, kun pandemia pisti meidät kotiin, mutta et nyt niin kuin toivon myös, että et niin kuin tässä hybridimallissa niin se omaehtoisuus jää niin kuin kulkemaan. Ja sitten tavallaan havainnoidaan itse se, että se yhteisöllisyys on myös tosi tärkeää. Ja kyllä mun mielestä nyt nämä niin kuin vastaukset, 110 vastausta, niin kertoo sen, että se tunnistetaan, että se on tärkeää. Niin kyllä mä näkisin, että tähän on myös tutkittu jonkin verran, ja nyt meillä on tässä tämmöistä niin kuin epävirallista dataa, niin tosi niin kuin yhdessä menee sen kanssa. Se mikä on hankalaa tietysti tuolla, niin että esimerkiksi illan vietto puuttuu kyllä vastauksista, että se on varmaan tällaiset tiimi... Kyllä juhlat nimenomaan, että se on vähän haastavaa tehdä yksin kotoa, mutta että kyllä se niin kuin mullakin on tietysti se, että kun on jotain, tavataan kasvokkain ja käydään niitä asioita läpi. Et mä oon tietysti ollut aika pitkään etänä tai kotona tehnyt töitä, niin mulle se on sitten mennyt siihen, että jos mä menen toimistolle, niin mä oikeastaan saa mitään aikaiseksi. Eli mulle toi ykkösrooli ei tavallaan täyty siinä mielessä toimistolla, että kun siellä on ihmisiä, niin sitten mä vaan keskustelen ihmisten kanssa ja sosiaalisoin ja jutustelen mukavia. Niinpä. Exact pointteja kaikki, mitä tässä oli, mitä muuta vihen voi lisätä hyviä syitä tulla sinne. Yes, juhlat ja sitten tietysti tämmöiset, niin kuin, mihin saa rytmiä siihen omaan arkeen, kun
Siis mä en juurikaan ole itse ollut edes kotona, paitsi karanteenissa ja muuta pakonomaista, mitä tässä on ollut, mutta muuten sit toimistolla duunissa, mutta siis se, että huomaa kyllä, että se työntekeminen on aivan tälle ihan sekopäistä, että sä teet niin kuin ilman minkäännäköisiä taukoa sitä. Silloin se on kauhean kestävää ja pitkäaikaista ajattelua laisinkaan. Toinen on se tietysti se ergonominen työpiste. Saattaa löytyä toimistolta paremmin ja parempi akustiikka ja valaistus ja toisaalta Teams-laitteet, kamerat ja äänet. Ja sitä kautta se voi olla yksi syy kanssa tulla sinne. Ja just se ongelmanratkaisu tiimissä face to face on varmasti helpompi. Kahvi voi olla paremmat lounaspaikat, että voidaan valtata kotiin mistä vaan, mutta just toi vapaus siihen valita ja se jonkunnäköinen rytmi, mikä rikkoo sitä kotona olemista, on ihan terveellistä käydä välillä toimistolla. Ja mun mielestä tuossa on tosi hyvä se pointti se, että vaikka että pandemiahan tietysti pakotti meitä olemaan etänä, niin sitten kuitenkin se etä pitää olla jatkossakin mahdollista, että se ei pidä olla pakko, ja samalla tavalla tuo toimistolle tuleminen pitää olla mahdollista ja mieluisaa myöskin. Mm. Että just se, että mitkä ne syyt onkaan sitten. Että itselläkin varmaan se, että okei, näkee työkavereita, joskus mä myöskin saan toimistolla tosi paljon paremmin aikaiseksi, ja sitten toisaalta joskus taas kotona, ja sitten toimistolla on sitten, niin kuin, siellä on ihan sekin, että on parempi työpiste, siellä on hyvä kahviautomaatti, se helpottaa tosi paljon työpäivää, kun ei tarvitse itse keittää kahvia. Siis tällaisia niin kuin, aika pieni juttu, mutta kuitenkin semmoisia, mitkä tekee sitten työnteosta mielekkäämpää. Kyllä. Mun mielestä tämä oli jotenkin tosi avaava tämä kyseinen kuvannut siitä, että nythän itse asiassa jokainen 110 ihmistä varmaan antoi vähän erilaisen vastauksen. Mekin tässä vähän niin kuin jokainen kertoo omalta näkökulmaltaan, että mitkä ne on ne motivaattorit, ja miksi tulet toimistolle ja miksi olet kotona, niin mun mielestä on ihan älyttömän tärkeää tiedostaa se, että meillä on niin monta syytä tulla toimistolle, kun meitä on ihmisiä. Ja se pitää myös siellä yrityksessä hahmottaa, että ei voida sanoa, että nyt tehdään näin, että sinä tulet silloin. Ja toki on niinku tilanteita, että on pakko tulla. Ihmisten työt on toki erilaisia, mutta että kun tämä tajutaan, että meillä on oikeasti joku on paljon, paljon tuottavampi, kun saa tehdä eri tavalla ja toinen tekee eri tavalla. Ja siihen, kun me löydetään sitten se, että se homma kuitenkin kulkee, että ne työt toimii, vaikka joku ehdottomasti haluaa tulla joka päivä ja toinen tulee kerran vuodessa. Ja siihen, kun me löydetään se oikeasti toimiva tapa tehdä töitä, niin sitten ollaan jo siellä hyvän työntekijäkokemuksen puolella. Kyllä, että on niin kuin loppujen lopuksi tämä hybridityö, niin tämä on niin kuin inhimillisyyden tunnistamista ja niin kuin huomioimista. Ja mikä siinä on sit tosi tärkeää, on nimenomaan se, että et kysytään, osallistetaan. Ei lähdetä niin kuin itse olettamaan, että no varmaan ehkä 50% voisi haluta tehdä näin, vaan niin kuin jos kaikki saa niin kuin tavallaan vaikuttaa, niin tuleehan sieltä ne kaikkien yksilölliset vastaukset, mutta että kyllähän niin kuin se kulttuuri sitten syntyy siitä, että lähdetään niin kuin miettimään, että miten ne toimii yhteen. Et ei ole niin kuin yhtä tai toista oikeaa tapaa tehdä, että just se niin kuin huomioidaan ja siitä rakennetaan sitten yhdessä se. Jälleen palattiin tähän. Ja kyllä tietotyöllä tietää, että missä ne saa työnsä tehtyä parhaiten. Ja kyllä sitten kun se työntekijä vastuutetaan siihen, että se voi itse valita sen, missä se tekee, niin kyllä mä olen aika varma, että silloin myöskin se tulos siinä työssäkin paranee. Ja varsinkin tuossa, että niin kuin sanoit, että on erilaisia tyyppejä töissä, niin sitten siinäkin pitäisi se, mitä minä sanoin aikaisemmin, että digitaaliseen muotoon asioita on, sitten jos on tiimipäivä tai joku muu palaveri, missä vaikka yksi on etänä ja kaikki muut on toimiston läsnä, niin siinä sit saattaa tulla se, missä on nyt, saattaa olla haasteita, että miten saadaan se siellä läsnä käytöt asiat siihen digitaaliseen muotoon, että se on kaikkein saatavilla. Et siinä on sitten se varmaan niin kuin haasteita sitten tuossa hybridityössä. Joo, siinä on paljon haastetta nimenomaan se, että saadaan
tieto liikkumaan molempiin suuntiin, että reaalielämästä digitaaliseen tilaan, eli metaverseen, ja meta sitten taas digitaalisesta tilasta fyysiseen, kuitenkin tarkoituksenmukaisesti niin silloin, milloin tarvetta. Tuolla oli kommentti, mihin mä mielellään tartun, eli joo, mikäli nämä asiat on parempia työpaikoilla, niin miksi te korjaatte ympäristöönne kotona? Kaikki syyt, joita luettelitte, on helposti parempia kotona, jos te tehty oman maan mukaan. Ja tähän tietysti lyhyt vastaus on se, että kaikille ei ole mahdollisuutta. Joko sulla ei ole työhuonetta, joko sulla ei ole rahaa tai muuta resursseja, ei pystytä investoimaan asioihin. Mä oon tehnyt niin paljon kotonta, että jo mä oon laittanut mun kotitoimiston parempaa kuoseen. Mulla on hyvä työtuoli. Mulla on just pari viikkoa sitten tullut 43-tuumainen näyttö, 4K-näyttö tuosta, mistä mä katselen, ei lopu tila heti kesken. Mulla on valot, mitä mä käytän paljon webinaareissa, ja mulla on kamerat tällaiset niin kuin panostettu näihin asioihin. Mutta se pitää myös ymmärtää, että kaikille ei ole mahdollisuus panostaa laitteisiin niin paljon. Joo, ei ole mahdollisuutta, eikä välttämättä edes sit haluakaan, että on myös ihmisiä, jotka haluaa tehdä tavallaan selkeän eron sille, että koti on niin kuin koti, siellä voi olla isokin perhe tai siellä voidaan olla yksin, mutta että se halutaan niin kuin rauhoittaa ikään kuin siitä työn tekemisen tunnelmasta, niin silloin se sitten on ehkä helpompi, että on se yksi paikka, missä sitten saa se työ niin kuin näkyä isostikin, ja sehän on vaan sitten tosi iso plussa, jos siellä kahvi on parempaa ja niin kuin tulee keitettynä. Mutta ihan hyvä pointti toi kyllä Sebastianilta, että niin kuin näin voisi toimia, mutta se on just kans, että se ei kaikille varmasti ole mahdollista tai ei löydy sitä halua. Kyllä, ja mä uskon, että itse asiassa aika moni on tehnyt jo näin. Eli tässä kahden vuoden aikana on tullut ne, jotka ovat halunneet, tehtyä se oma työpiste sellaiseksi, että on tilattu sähköpöydät ja kahvikoneet ja muut niin kuin itse tein. Eli mulla on täällä oma ympäristö, itse asiassa melkein jopa parempi mitä työpaikalla, mutta ehkä ne on just ne syyt, mitä tuossa kyselystäkin tuli, on se halu nähdä ihmisiä ja tehdä sitä yhteistyötä ja kokea sitä yhteisöllisyyden tunnetta. Vaikka täällä on kaikki hyvin, niin välillä pitää poistua bunkkerista. Ja kyllä mullekin siis koti edusti vuoteen 2020 asti sellaista paikkaa, missä mä voin rauhoittua ja tehdä niitä asioita, mitä mä en tee töissä. Ja nyt taas toi pandemia vähän niin kuin pakotti siihen, vaikka sitten totta kai sitäkin ennen on aina ollut mahdollista tehdä etänä hommia. Niin kyllä mä oon silti sitä mieltä, että mun mielestä koti on kivempi paikka siihen niin kuin rauhoittumiseen. Ja sitten mä tykkään käydä toimistolla tekemään töitä, koska sitten mä saan siinä niin kuin tavallaan vähän sitä rajaa siihen niin kuin työn ja arjen väliin, vaikka kuitenkin mä oon sitä mieltä, että on olemassa vain yksi elämä, niin sitten pitää tehdä niin hyvä kuin mahdollista. Ja sitten mutta silti niin, toi mitä Vesku sanoi, että ei ole kaikilla välttämättä resursseja tehdä sit kodista samanlaista paikkaa kuin toimisto, ja mulle se on ihan fine. Että, kyllä. Mä tykkään siitä, että on mahdollista tehdä sekä etänä että toimistolla. Ja. Tästä oli itse asiassa aika hyvä aasinsilta siihen, että miten te näette, että miten tätä työntekijäkokemusta voi parantaa nyt hybridiaikana? Pyöritään vähän jo saman asian ympärillä. No, mun mielestä työntekijäkokemuksen parantaminen, siinä mä itse tykkään puhua pelisäännöistä. Ja hybridityöhän mun mielestä kannattaa ehdottomasti rakentaa johtamista varten ja työn tukemista pelikirja, missä käydään läpi näitä sitten käytänteitä. Että mitä tehdään, jos ollaan etänä, tai mitä tehdään, jos ollaan läsnä, mitä tehdään, jos ollaan hybridimallissa. Ja käydään läpi, että mitkä on ne työkalut, mitä tässä hybridissä hyödynnetään. Jos me käytetään Teamsia, niin sitten meidän pitää olla siihen tietyt pelisään, miten me käytetään sitä. Että laitetaanko se viesti sinne kanavalle vai chattiin, vai laitetaanko se sähköpostilla. Ja mihin me tehdään muistiinpanot. Ja mitkä on ne ylipäänsä viestimisen välineet, niin ne pitää olla kyllä työntekijällä tiedossa. Koska sitten jos tulee se tilanne, että käytetään useampaa eri välinettä samaan toimintoon, niin sitten se menee sekamelskaksi. Ja sitten ollaan siinä informaatiotulvassa, mistä varmaan tosi moni on kärsinyt tässä pandemian aikana. Kyllä. Ja tuolla niin kuin
nyt ehkä mennään tässä jo vähän vielä eteenpäin, mutta haluan nostaa ton taas kommentin tuolta chatista, kun siellä kommentoitiin, että on aika pettymys, kun joku on miettinyt hybridikokouksen fasilitoinnit viimeisen päälle, niin laitteisto onkin jostain Skype kautta Lync-ajalta. Ja tämä on totta, ja tämä viittaa myös niin kuin tuohon niin kuin pelisääntöihin, mistä mainitsit, niin mikä on tosi tärkeää on se, että jos sellaiset pelisäännöt ja kaikki huomioon ottavat säännöt ikään kuin luodaan, niin jonkun täytyy myös sit olla se kapellimestari, eli kaikessa tekemisessä se fasilitointi tässä korostuu. Ja mitä se vaatii sitten organisaatiolta on tietysti sitä muutoskyvykkyyttä ja haltuunottoa ja ehkä aika paljon uusien asioiden opettelua. Et nyt ei voida tavallaan enää luottaa siihen, että kokoonnutaan kaikki sinne neukkariin ja joku puhuu ja muut kuuntelee. Että nyt täytyy ottaa huomioon se, että joku on jossain muuallakin tai sitten siinä läsnä ja näiden yhdistelmä, että tosi hyviä kommentteja tulee tuolta kyllä tuolta chatinkin kautta just, että miten ihmiset on näitä miettinyt. Joo, kyllä se vahvaa muutosjohtajuutta vaatii nämä ja sitä ylläpitoa, että se on pysyvää sitten vielä senkin jälkeen, kun ollaan vaikka konsulttina sinä apuna. Ja sitten tietysti se tietty kulttuurin semmoinen liimahan saattaa hieman väliehtyä siinä, kun jengi on siellä moteroissaan, niin kuin sanoit, niin se, että on tosi tärkeää, että se viestinnällinen tiukka ote sitä porukasta pitää ja on niin kuin tietty rytmi, mikä siinä niin kuin arjessa sitten kuitenkin on, vaikka kuinka itse ohjautuva se duuni olisikaan, niin kyllä porukka vaan niin kuin kaipaa sitä, että jollain on se iso kuva siitä, mitä kohti ollaan menossa ja sitten tietää tasan tarkkaan sen oman vastuunsa ja vapautensa sitten. Joo, mä tungin tähän väliin tuohon Mikan kommenttiin, koska se on hirveän hyvä, että se kertoo kuitenkin siitä halusta tehdä asiat oikein, mutta sitten tietyllä tavalla johto tai investoinnit ei niin kuin näe sitä hybridityötä mahdollisen tavallaan niin kuin sellaisena, että se olisi niin tärkeä tai niin isossa roolissa, että panostettaisiin laitteisiin, koska onhan tuo aivan kauhea tilanne. Tollainen, että monet haluaisi tehdä oikein ja olla siellä ja sitten todetaan, että mä pystyn paremmin kokoustamaan kotoa kuin toimistolta. Just niin. Kyllä. Puhutaan pikkasen lisää noista kokouksista kohta. Meillä on ihan tosi konkreettisiakin esimerkkejä tuossa, koska se on varmaan kaikille semmoinen hyvin tuttu aihe kuitenkin. Ennen kuin hypätään tuonne kokousten puolelle, niin puhuttiin pikkasen noista toimintamalleista, eli olisi hyvä olla jonkinlaisia yhteisiä pelisääntöjä tai toimintamalleja, mitä tuossa nyt jo Ossi mainitsi. Mutta miten näette, että minkälaisia erilaisia toimintamalleja sit tarvitaan päivittäin siihen työnteon? Ylipäätään tiimityöskentely on myös tässä hyvin hauras tavalla, että löydetään niitä yhteisiä tapoja tehdä töitä ja ylipäätään viestiä kaikille hyvin. No, tämä vaatii niin kuin jokaiselta semmoista niin kuin panostusta ja sitoutumista, ja mä haluaisin nostaa tähän vielä tähän niin kuin Maijun kysymykseen lisäksi, kun tuolla chatissa oli kysymys, että miten ajatellaan niin kuin mahdollisuudesta sitouttaa, tutustuttaa uusia työntekijöitä työyhteisöön, niin tavallaan uutta työntekijää aloitetaan usein sitouttamaan siihen työyhteisöön, mikä on jo olemassa, mutta kun itse näen nyt, että ne työyhteisöt, jotka on olemassa, niin nyt on tarkastelun paikka, että kuinka me toimitaan, jotta toimitaan hyvin hybridityön mallissa, niin silloin ehkä niin kun lähtisin katsomaan sitä, että kuinka viestitään sisäisesti, onko siihen niin kun jotkut käytänteet ja niiden niin kun viestiminen sit uudelle työntekijälle, että hei, meillä on tapana, että me Teamsissa laitetaan näin, tai laita sinne vaikka kuva tai lyhyt video itsestäsi ja ihmiset kommentoi ja muuta. Ja aina jos sulla on asiaa, niin hoida se täällä. Et nämä on niin kun aika pieniä juttuja, mutta tosi tärkeitä, että voi olla aika avuton olo, jos ei tiedä, että no kannattaakohan täällä nyt laittaa sähköpostia tai soittaa vai laittaa chatissa, koska ne vielä edelleen tänä päivänä poikkeaa tosi paljon yrityksestä riippuen. Et tietää sen, että mikä on se matalan kynnyksen paikka ja mikä sitten vähän korkeamman. Nämä näkisin, niin kuin, että sen sisäisen viestinnän ensin kirkastaminen itselle sinne työyhteisöön tai tiimiin ja sen jälkeen sitten sen niin kuin jakaminen sekä uusille että vanhoille ja sitten tietysti, että sitä joku
vielä katsoa, että se jatkumo on siinä niin kuin säilyy. Mm. Kyllä, tuohon voi lisätä esimerkiksi kalenteroinnin, mikä on meidän duunissa projektityötä, kun tehdään, niin hirvittävän tärkeää. Se liittyy siihen omaa elämänhallintaan ja ajanhallintaan. Et kaikki lähtee sieltä, että millainen kokemus meillä on siitä hallinnan tunteesta meidän omaa työtä ja elämää kohtaan ylipäätään. Ja jos se kollega ei pysty luottamaan vaikka siihen sun kalenterin ajan niin kuin tasaisuuteen, niin siitähän se lähtee sitten se tavallaan epätasapaino rullaan kummasti, jos ei siihen voi luottaa. Eli puhumme hyvin paljon kalenteroinnin tärkeydestä. Kyllä. Ja myös. Itse asiassa haluan nostaa tähän yhden esimerkin, mikä tuossa, kun yhdessä juteltiin, niin te olitte tekemässä jotain toimistotilaa, jossa sitten kahvihuoneeseen suunniteltiin sellaisia näyttöjä, jotta voitaisiin sitten etänä olevien kollegojen kanssa yhdessä pitää vaikka kahvitaukoja. Minusta oli aivan loistava idea, että tähän tyyliin voidaan rakentaa sitä kulttuuria myös ja sitten ottaa mukaan sitä tilaa ja sitä digitaalista työympäristöä. Eli et välttämättä missaa mitään, vaikka päätit jäädä kotiin siinä päivänä ja pääset siellä sitten kommunikoimaan muiden kanssa. Kyllä. Jep. Ja toi on ihan semmoinen, mikä sitten niinku hitsaa tiimiin yhteen, että jos vaikka osa on etänä ja osa toimistolla, ja sitten toimistolla pidetään kahvitaukoja, ja sitten laitetaan viesti, että hei, mennään kahville, että haluatko liittyä etänä mukaan tähän näin, niin kyllä se, niinku, jos mä saisin tuommoisen viestin, niin kyllä se olisi kyllä tosi, niinku, tosi kiva homma. Kyllä. Meillä oli eli naisten päivän kunniaksi juuri tämä, skumpattiin yhdessä, osa etänä, osa läsnä. Ja siis totta kai siis monta kehitysasiaa pitää ottaa sinnekin vielä huomioon ihan vaan niin kuin just se jälkikäyntäaika ja se akustiikka siinä tilassa, että miltä se näyttää ja kuuluu niille, ketkä on etänä. Että se on ihan semmoinen hirvittävä niin kuin kakofonia siellä heidän korviinsa, niin on tärkeitä juttuja. Kyllä. Kyllä, ja sitten tähän aikaan haluaisin korostaa sitä, että et niin kuin näette, että meilläkin tämä keskustelu on tämmöistä niin kuin monipuolista ja näin, niin tämähän on kaikki nyt pitää olla niin kuin tavallaan aika auki kokeilukulttuurille, että et ei ole yksiä tai oikeita niin kuin ratkaisuja, että nyt kokeilkaa, että toimisiko teillä vaikka sitten just näyttö siellä taukotilassa ja lähtisikö se käyntiin, että perjantai aamupuurot yhdessä Teamsin tai muun videosovelluksen välityksellä, että nämä on kaikki sellaisia asioita, mitä voi kokeilla ja sitten miettiä, että jääkö ne sinne pysyväksi siihen omaan toimintaan. Ja tosi niin tärkeää tuossa on kehittää sellainen tapa antaa ja ottaa vastaan palautetta, niin kuin, koska tämä on niin kuin työntekijöiden tavallaan, työntekijät on töissä työpaikalla, jossa johtajat johtaa, niin kyllä, että saadaan työntekijät motivoituneeksi, että niillä on hyvä olla ja ne nauttii siitä työstä, niin kyllä niin kuin työntekijä pitää kuunnella tässä, varsinkin nyt, kun tämä tulee olemaan kaikille vähän uutta, tämä hybridityö. Kyllä. Ihan tosi hyvää keskustelua ja valitettavasti mun täytyy tämä katkaista, jotta me ehditään puhua tästä hybridikokousasiasta. Me haluttiin nostaa nimittäin tämä nyt tosiaan esimerkiksi, koska me ajatellaan, että ihan jokaisella on tästä jo varmasti jonkinlainen kokemus. Jos ei ole, niin vähintään on tulossa. Ja tämä meidän mielestä myös aika hyvin koko tätä ajatusta, että minkä takia me tehdään yhteistyötä, niin saatte vähän ymmärrystä siitä. Vesku on ihanasti hoitanut tuolla chattia, mutta jos sieltä pääset hetkeksi tänne puhumaan varmaan yhdestä lempiaiheestasi kokoustamisesta. Mutta otetaan ihan vielä ennen tähän kysely, eli minkälaisia haasteita, jos olet jo osallistunut hybridikokouksiin, niin minkälaisia haasteita on siellä ollut? Sinne voi taas sanalla kahdella laittaa jonkun vastauksen. Teknisiä tuli heti, kyllä. Joo, on meillä ehkä osin jo sen verran sitä kokemusta sieltä, että aika samantyyppiset jutut varmasti nousee. Ehkä ollaan just etänä vähän siellä sivussa. On niitä teknisiä ongelmia, laitteet ei toimi, ääni kiertää, kuva ei näy ja vähintään 10 minuuttia alusta menee siihen, että kaikki säätää.
Ja välttämättä ne ei sit hirveästi myös anna kauheasti lisäarvoa, se, että sä oot siellä kokouksessa läsnä tai etänä, että jompikumpi on ehkä vähän katveessa. Mulla meni niin pienessä, että mä näen enää vaan teknisiä tuolta, mutta ehkä se kohta taas suurenee tuohon. Mutta aika paljon tuli heti. Kaikilla oli jonkinlaisia haasteita ainakin mielessä, mitä sinne pompahti. Joo, lähdetään vähän purkamaan, että mitä voisi tehdä, jotta ei olisi niitä haasteita. Joo, lähdetään. Ja kyllähän se, kun katselin noita vastauksia, niin mä huomasin aika paljon sen, että kyllähän se, niin kuin se tekniset haasteet muodossa tai toisessa tuntui siellä toistuvan. Eli se kertoo aika paljon siitä, että ei olla valmistauduttu siihen, että millä tavalla niitä kokouksia pidetään. Se tila ei ole oikeanlainen. Tai jos kyse on kotitoimistosta, niin ei välttämättä osata käyttää laitteistoa, ei osata käyttää ohjelmistoa. Niin helppo Teams kuin onkin, niin tavallaan sitten tullaan tilanteisiin, missä sit on aina niin kuin, sen puolen haastetta. Ja tietysti tässä on, että mitä se niin kuin vaatii tilalta. No, yksi asia, mitä pitää miettiä, niin on se, että meillä on erilaisia kokouksia. Meillä on yhtä kokoustyyppiä, niin kuin, vaikka ei meillä ollut aikaisemminkaan, mutta me järjestettiin noin neukkarit vähän niin kuin johtokunnan kokoukseen suurin osa, tai sitten sulla oli erikseen joku innovaatiotila, mutta niitä oli aika harvassa ja niitä ei kukaan osannut käyttää tai halunnutkaan välttämättä käyttää samalla tavalla. Mutta sitten sulla voi olla työpajoja, sillä voi olla ideointia nimenomaan, että hei, me tarvitaan brainstormata jotain, ja se on ollut aina haaste. Se on tehty kuitenkin sitten johdon neukkarissa tai siis vastaavassa kalustetussa keilaratamallissa, missä sulla on pitkä pöytä ja tuoleja ympärillä ja ihmiset on sivuttain toisiinsa nähden, ja ei se ole mikään hirveän moderni tapa. Tai sitten kun on kerätty palautetta tai tiimipäivä. On ollut sellaisessakin tiimipäivässä, missä ihmiset on ollut tosissaan sen keilaradan ympärillä, niin ei sekään toimi. Mutta se, mitä tuossa pyörii nyt myös tuossa videossa, niin on niin kuin mallia vähän siitä, että kannattaisi ajatella vähän eri tavalla tätä hybridimaailmaa. Että miten me saadaan tavallaan neukkarit siihen muotoon, että me voidaan muunnella niitä. Toi video, kun se pyörii, se on vähän lyhyt, mä joutuu kliksuttelemaan sitä päälle aina uudestaan, niin ne on puolikaadessa. Ja se on minusta hirveän hyvä visio tuon Microsoftin materiaalista, mutta ollaan siitä, että ihmiset on kohti sitä näyttöä, eli me ollaan saman pöydän ääressä niiden muiden kanssa. Se on vähän niin kuin yhdistetty virtuaalinen keilarata ja fyysinen keilarata, mutta ollaan näyttöä kohti, eli rintamasuunta eteenpäin. Me katsotaan enemmän kameraan. Siitä ei tulisi hirveästi mitään, jos mä puhuisin näin tavallaan sivuttain kameraan, mikä saattaa olla sen keilaratapisteen ongelma. Eli se, että ollaan niin kuin sivuttain sitä kameraa kohti, tuossa vasemmassa yläkulmassa, mikä siellä näkyy, niin siellä ihmiset on kääntynyt selkeästi näyttöön kohti. Ja tässä tullaan oikeastaan siihen, että hyvällä laitteistolla me saadaan tosi paljon enemmän irti. Esimerkiksi Teams-huone, se voi olla yhdellä tai kahdella näytöllä. Ja Teams-huoneen laitteet niitä tarjoaa ihan siis monenlaisia. Siellä on Lenovo, Logitech, Poly ja Yealink ja kaiken näköisiä. Mutta koko ideahan on siinä, että me saadaan se kokouskokemus fiksummaksi. Ja kahdella näytöllä me saadaan ne osallistujat paljon enemmän myös esille. Eli siellä huoneessa oleville ollaan enemmän läsnä. Ja siellä oli yksi hyvä vastaus tuolla haasteissa, oli myös se, että niin kuin, et poissa näkyvistä, poissa mielestä. Niin tavallaan poistetaan myös sitä. Tuleva front row, se pitäisi olla näillä näppärillä, kyllä Apple on kohta tulossa, niin saadaan ne kaikki osallistujat tuohon silmän tasolle. Suuri hyvässä neukkarissa niin kuin näkyvään. Ja me nähdään ne kaikki ihmiset. Meillä tulee paljon luonnollisempi interaktio siinä. Ja sitten taas tilojen pitäisi olla muunneltavia. Me voidaan tehdä siitä johdon keilarata tarvittaessa, mutta me voidaan tehdä siitä innovaatiotila. Me voidaan käyttää näitä asioita. Ja kun, jos meillä on vaan mahdollisuus käyttää, ottaa vielä niin kuin Surfacen hubi ainakin joihinkin neukkareihin, mukaan, niin me saadaan se interaktiivinen osuus ja me saadaan aktivoitua ihmisiä. Siellä oli kommenteissa myös sitä, että ihmiset on passiivisia, ei saa osallistua, ei saada osallistumaan. No, jos meillä on digitaalinen valkotaulu käytössä, niin kuin Microsoft Whiteboard noissa tapauksissa mielellään tietysti puhun aina siitä, me ihmiset voi mennä ja ottaa sen fyysisen kynän,
mennä ja piirtää sinne valkotaululle. Ja ne ihmiset, jotka on siellä huoneessa, näkee, mitä sä teet ihan samalla tavalla, kuin me käytettäisiin tavallista valkotaulua tai flappitaulua. Mutta erona on se, että digitaaliset osallistujat on täysin samanarvoisessa asemassa. Ja jokainen huoneessa osallistuja, jos ne käyttää omaa konetta, mikä alkaa olla kohta enemmän suositus, sori, tästä tuli palopuhe, toisaalta voi sitten myös osallistua siihen piirtämällä omalta paikaltaan, jos on vähän ramppikuumetta mennä. Eli tästä tullaan myös siihen, että saadaan kaikki osallistumaan ja tavallaan olemaan niin kuin mukana. Eli tämä inklusiivisuus ja tasavertaisuus tulee paljon paremmin esille. Ja tietysti mun mielilause on se, että Microsoftin Whiteboardihan on myös metaverse-työkalu aivan täysin. Eli me yhdistetään fyysisen maailman asiat digitaaliseen maailmaan, ja se tulee puoli ja toisin. Kun ihmiset tekee onlineissa jossain toisilla paikkakunnilla, piirtää sinne valkotauluun, niin ihmiset fyysisessä huoneessa näkee, mitä tehdään. Ei Whiteboard ole ainoa, siis siellä on monta eri sovellusta, Miro ja muuta vastaavaa, jotkut kuulemma käyttää sitäkin ääne. Mä tiedän, osu. Niin tavallaan siinä, että se saadaan interaktiiviseksi, vuorovaikutteiseksi, se pitää niin kuin pystyä rikkoa kaava. Ja sitten tuossa Mikan kommentti oli just siinä, että heilläkin, että jos on sitten surpa se hupi, niin sen voi kärrätä huoneeseen. Nämä huoneet ja tilat on monimuotoisempia kuin aikaisemmin. Ja se on iso asia nimenomaan, ja siksi tässä Kakadunkin kanssa niin kuin mietitään just sitä, että hei, miten me saadaan näistä inspiroivia? Miten me saadaan niistä muunneltavia? Muistakaa laittaa muuten aina vähintään 1 tai 2 sähkötöpseliä enemmän kuin missään vaiheessa suunnittelitte, mielellään 6. Että niin kuin saadaan muutettua sitä tilaa, kun tarpeet muuttuu, koska maailma muuttuu. Ja hybridityössä minusta yksi oleellinen asia on se, että kun asiat myös muuttuu, me ollaan varustautuneita siihen, että me voidaan monipuolisesti muuttaa asioita. Me ollaan vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Ei se ole pelkästään toimistokoti, vaan se on myös, miten me toimitaan digitaalisessa maailmassa. Toimitaanko me eri aikaan? Ja hybridikokouksistahan mä voisin puhua tunnin tai enemmänkin, mutta tietysti yksi on se, että kun meillä on digitaaliset välineet, niin mehän valmistaudutaan kokouksiin. Me pidetään se kokous ja voidaan silloin ideoida, tehdä sitä asiaa, missä me tarvitaan sitä lainausmerkeissä fyysistä kontaktia muihin, niin kuin tällaista online-tapahtumaa, koska me ollaan luovia, me sparrataan, me saadaan paljon enemmän tästä irti. Mutta kaikessa tuossa, kun meillä on hyvät laitteet, niin me saadaan aktivoitua osallistujia. Tuo oli varmaan mulle merkki mennä eteenpäin. Eli se on sitten laitteet, osaamiset, toimintatavat. Kun ne on kunnossa, niin kyllä me saadaan todella hyvä kokouskokemus, mikä menee kaikkien näiden rajojen yli. Ja vastakkaisena kokemuksena, toi tuli linkkaris vastaan tällä viikolla, niin siinä on se, mitä tapahtuu helposti. Kaikki unohtaa tämän koko jutun, että osa on online. Ei ole toimintatapoja, ei ole osaamista, sitä ei fasilitoida. Ja tavallaan niin unohdetaan kaikki ne pois mielestä ja sitten käytetään jotain vanhaa välinettä, mikä on väärässä paikassa tai sitä ei ole suunniteltukaan siihen käyttöön. Ja siksi mä puhun mielellään totta kai paljon Teams-huoneista ja muusta. Ja sitten lisätäkseni tuohon vielä sinne muutostyöhankkeen aikana, niin siihen otettava heti hyvissä ajoin Vesan mukaan suunnitteluun, jotta siihen niin kuin ymmärretään, mikä kuuluu kiinteistölle ja mikä vuokralaiselle, missä se rajapinta ja urakkaraja menee, ja mitkä tarvittavat vedot siellä täytyy olla tehtynä, jotta kaikki saadaan nätisti piilossa ja muuta. Kyllä, yes. Ja tilasuunnittelun kannalta minusta oli tosi mielenkiintoinen ratkaisu, mitä olitte tehneet johonkin asiakkaalle. Et nimenomaan kuin mitä Vesku sanoi, että on erityyppisiä kokouksia. Välillä tehdään työpajoja, välillä tehdään päätöksiä, istutaan ihan ja tuijotetaan yhtä ruutua, niin että ne on oikeasti se yksi neukkarikin voi olla jo muuntautuva. Et voi olla jotain pieniä pöytiä, mitä voidaan muodostaa, vaikka yhtäkkiä tehdään pienryhmät. Ja se neukkari onkin sitten ihan erilainen tila, kuin oli vaikka 5 minuuttia aikaisemmin. Kyllä. Ja sitten ihan tuohon, mitä tapahtuu ennen kokousta. Et voidaan myöskin miettiä, että milloin se kokous oikeasti tarvitaan. Että voiko olla sellaisia asioita, mitä voidaan vaikka etukäteen työstää yhdessä Teamsissa tai jollain muulla keinoin, niin että tarvitaanko sitä kokousta ollenkaan. Että joskus niin kuin saattaa olla se, että aamusta iltaan on palavereita, missä saattaa olla, että sulla ei oikeasti ole siellä mitään tarkoitusta olla. Ja sitten siellä käytetään tunti siihen, että
vaan höpistää asioita eikä tehdä päätöksiä, mitä kokouksissa yleensä tarvitaan tehdä. Ja sitten kun ollaan kokouksissa, niin missä ne muistiinpanot ja mitkä on ne seuraavat action pointit, niin sekin on se, että saadaan niitä kokouksista tehokkaita. Just kyllä. Näin. Microsoftin tutkimushan oli nyt, että tähän päivään mennessä niin on kaksinkertaistunut kokousten määrä Teamsissa vuodesta 2020, eli tämän pandemia-aikana. Ja mä luulen, että siinä on ollut vähän semmoinen niin kuin paniikkireaktiokin, että kun on puuttunut se yhteisöllisyys ja ollaan mietitty, että missä ne ihmiset nyt on ja mitä ne tekee, niin pidetään äkkiä vähän kokouksia. Niin ihan tosi hyvin just toi puheenvuoro, mitä äsken tuossa käytit, niin että niihin voidaan valmistautua, että tehdään se selkeä agenda ja tavoitteet sille niin kuin tapaamiselle, mikä sitten tulee, ja tutustutaan ihmisiin jo etukäteen, koska se on myös tosi tärkeä niin kuin kokouksissa, että me tiedetään, kenen kanssa me kokoustetaan, niin kaiken sitä voi niin kuin tehdä jo vähän ennen kuin sitten edes koko palaveri alkaa. Kyllä, ja itse asiassa sen lisään vielä tähän loppuun, että se tasa-arvoisuus siellä sen porukan kanssa, osa on etänä, osa on paikalla, niin välttäkää niitä, että tullaan sinne paikalle ja jokainen tuijottaa omaa läppäriä. Se on ihan sama, että kotona vai olette siellä neukkarissa. Eli me voidaan tehdä hyvin paljon asioita, jotta sitä lisäarvoa tulee puolin ja toisin sinne ihmisille. Mutta hyvä, me ollaan apua melkein käytetty meidän aikaa, niin hypätään tänne seuraavaan diaan, koska haluttiin vielä kuitenkin vähän näyttää, ei todellakaan käydä tätä projektia kuvaa ihan täydellisesti läpi, mutta vähän saatte hahmotusta, että mitä me ollaan täällä tekemässä. Avaatko Kristiina pikkasen? Avaan mielellään, siis tämä varmaan tiedä, näkeekö kukaan olisi pienestä tekstistä mitään, mutta tämä tulee siinä materiaalissa, mikä lähetetään teille, mutta palvelukuvaus menee näin, mistä puhuttiinkin tuossa jo aikaisemmin, eli tärkeää on kerätä ensin se data, sitouttaa se johtoryhmä ja aidosti haastaa heitä sitten tähän hankkeeseen kokonaisvaltaisesti sieltä fyysisten ja digitaalisten ja sitten sosiaalisten näkökulmasta. Otetaan osallistamista henkilöstöön siinä oikeassa suhteessa, kerätään dataa sitä kautta, tehdään just Sulavan kanssa tätä digi- ja fyysisten tilojen osallistavien toimenpiteiden kautta sitä datan keruuta. Tärkeää on ottaa nimenomaan tähän vaiheeseen nyt tämä ICT ja laitteistot, kaikki AV-ratkaisut möyhitään tässä kohtaa jo, ennen kuin me lähdetään vielä yhtään sinne hankkeelle pidemmälle. Eli me klousataan tämä ensimmäinen datan keruu ja osallistamisvaihe siihen, että meillä on tiedossa budjetti ja skenaariot näiden tulevien konkreettisten muutostöiden osalta. Ja sitten se vasta se juna lähtee sitten voimakkaan, mutta tämä määrittelyvaihe on kaiken A ja O. Joo, kyllä. Eli tähän saatte tutustua sitten tarkemmin, kun saatte materiaalin ja tärkeintä tässä on just se, mitä Kristiina sanoi, että yhdessä ensin määritetään ja sitten lähdetään niitä toimintatapoja ja tiloja sieltä suunnittelemaan. Hyvä. Meillä on ollut tosi hyvää keskustelua ja varmaan voisi vielä keskustella tunnin tähän päälle, mutta nyt jos olet nukkunut koko tämän tunnin, niin nyt on hyvä hetki minuutiksi herätä, niin saat tästä viimeiset 5 vinkkiä takeawayna. Kerättiin tähän nyt kaikkia sitä, mitä ollaan tänään keskusteltu, ja nämä asiat on hyvä tästä ottaa nyt mukaan. Ja tärkeimpänähän me nähdään tuossa, että tämän hybridityöskentelyn tärkein tavoite on tämä onnistunut työntekijäkokemus. Sitä kohti lähdetään, mitä tahansa toimia tehdään. Ja mun mielestä on ihana ajatus, että tyytyväinen ja hyvinvoiva työntekijä on yrityksen kallein aarre. Tärkeää on myös kirkastaa se visio yhdessä, mitä halutaan, ne toimivat ja inspiroivat tilat ja lisäksi ne yhteiset toimintatavat. Ne luo sitä kulttuuria ja sitä yhteisöllisyyttä. Tehdään niistä toimista tiloista houkuttelevat ja toimivat ja huomioidaan ne tilatarpeet. Kaikille niille erilaisille työtilanteille välillä pitää saada olla rauhassa, välillä halutaan porukalla jutella ja sitten on niitä erilaisia mieltymyksiä, mitä nähtee, että miten ihmiset tykkää. Ja kiinnitetään huomiota sinne kaikkeen valaistukseen, akustiikkaan, ergonomiaan ja niihin sattumanvaraisiin kohtaamisiin. Sitten haluttiin nostaa tämä kokoukset tähän, koska se on niin iso asia, eli muokataan ne kokoustilat vastaamaan tarpeita, hyödynnetään niitä digitaalisia työkaluja, sovitaan ne tavat toimia ja varmistetaan niiden laitteiden toimivuus ihan kotonakin ja toimistolla. Ja tietenkin huomioidaan yhtä lailla ne työpaikalla ja etänä työskentelevät ihmiset. Eli
tasa-arvoisesti ja tasapuolisesti sitten luodaan kaikille sitten kaikkien aikojen työpäiväkokemus. Tämän saatte myös mukaan ja tuolla löytyy meidän yhteystiedot ja kyselyä lähtee tosiaan vielä perään, että mitä tykkäsit webinaarista. Emma taitaa sieltä laittaa sitten, ja tuosta kun klikkaat ota yhteyttä kohtaan, niin sieltä saat suoraan elävän linkin, mistä pääset meille viestiä laittamaan. Mutta hyvä, olemme käyttäneet kaiken aikamme ja kiitoksia teille. Aktiivista keskustelua ollut siellä chatin puolella ja tosiaan tallenne ja materiaali tulee sitten kaikille teille ilmoittautuneille jälkikäteen. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon.